Meidän normaali lukujärjestelmä, mitä me käytetään, niin sehän perustuu kymppiin. Sanotaan, että se on kymmenkantainen lukujärjestelmä. Esimerkiksi näin. Mä en tiedä, oletteko te miettineet tätä aikaisemmin. Oletteko hoksannut tämä jo itsekin. Mutta jos otetaan mikä tahansa vaikkapa siis ihan random luvun, tuo ykköset vähän enemmän, niin tämä pystytään, ja tämä esitys pohjautuu kymppiin, kymmenen potensseihin itse asiassa. Kymppiin tietenkin tästä syystä. Eli ihan evoluution takia meillä olisi tulemaan kymmenen sormea. Jos meillä olisi kahdeksan sormea, niin meidän lukujärjestelmä olisi todennäköisesti erilainen, me laskettaisiin sitten kahdeksankantaisella järjestelmällä. Katsotaan kohta, että miten me voitaisiin esimerkiksi siirtyä siihen. Mutta todennäköisesti tuolla jossakin universumissa on jotakin niin kuin, kaksisormisia tai kolmisormisia tyyppejä, jotka laskee sitten ihan erilaisilla systeemillä. Hyvin todennäköisesti johtuen siitä, että se on luonteva tapa lähteä silloin muinaishistoriassa. Luolamiehet lähti jo laskemaan niitä sormiansa ja montako oravan nahkaa meillä on ja niin edelleen. Siitä se lähtee liikenteeseen. Mutta tuon esittäminen, niin tavallisena ajatella, että siinä on 6 kertaa tonneja. Sitten siinä on 9 kertaa satasia ja 2 kertaa kymppejä ja 4 kertaa ykkösiä. Tämä kaikki on varmaan jo, tätä pyöritellään suurin piirtein peruskoulussa ala-asteella, että puretaan ykkösiin, kymppeihin, satoihin ja tuhansiin. Mutta sitten kun tätä lähdetään palastelemaan vielä pienempiin osin, niin toi tuhathan pystytään esittämään kympin potenssina. Siinä on 6 kertaa 10 potenssiin 3. Tuhat on 10 potenssiin 3. 100 on 10 potenssiin 2. 10 itsessään yksinä on 10 potenssiin 1. Ja tämä menee tuonne ykkösiinkin asti, koska me tiedetään, että mitä tahansa potenssi 0 on aina ykkönen. Eli siellä on 4 kertaa 10 potenssi 0. Näin. Eli pohjimmiltaan tämä ykköset, kympit, sadat, tuhannet, kymmenet, tuhannet, sadat, tuhannet, miljoonat, jne, niin se pohjautuu kympin potensseihin, se pohjautuu kymppiin koko järjestelmä. Vaikka mennään mukaan tuhansiin tai miljoonin tai niin edelleen tai niin edelleen. Ja huomaatte tietenkin, miten nämä eksponentit rullaa täällä. Lähdetään 0:sta, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jos sieltä puuttuu, vaikka välistä sataset puuttuu tai miljoonat puuttuu tai jotakin, niin sitten tulee kertoimeksi vain 0 kertaa 10 potenssiin sitten se valittu eksponentti. Ja tällä systeemillä on älyttömän nopea katsoa, että kun muistaa vaan, että tuolta lähtee 0:sta, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mihin kohtiin tulee kertoja määrittää, että mihin kohtaan tulee mitäkin luku ja kuinka paljon. No joo. Mutta nyt jos me muutetaan sitten muuhun kantajärjestelmään tätä systeemiä. Ja otetaan ensimmäinen esimerkki binoomiluvuista. Binoomiluvut on tuolla tietotekniikassa älyttömän tärkeitä. Ja B2. Kaksi kantaiset luvut. Eli kaikki esitetään kakosen potenssiin. Ja otetaan, ei nyt oteta tuota samaa lukua, sen menee. Lähdetään tämmöistä muuttele.
Tämä on nyt sitten tyypit, niin oikeastaan voi sanoa, että heti tuohon esimerkkiin kirjoittaa vaikka isolla viereen, että tämä nyt ei ykkösillä ehkä ole kauhean ajankohtainen, mutta YO. Yhä kysymyksiä tulee monesti tästä kanteluun vaiheesta, koska tämä otetaan vain tällä kurssilla. Halutaan vähän erotella porukkaa, että no ketkä ei ole hoksinut käydä syventäviä, niin ne on sitten heti ulkona siitä tehtävästä. Mutta joo, eli voi olla binomilukuun vaihto tai joku mikä tahansa muuhun kantalukusysteemin vaihto, niin pikkusena YO-tehtävä. Voi olla isommakin tehtävä, miksei. No nyt tyypit sitten hommana on esittää aina se annettu luku, sen käsketyn kantaluvun potensseina, tähän tyyliin. Lähtee esittää potensseina. Eli nyt haetaan, että miten 487 voisi esittää kakosen potensseina. Ja eihän siinä auta sitten muuta kuin lähteä purkamaan tätä, että jos se pitää kerran esittää kakosen potenssin, niin varmaan kannattaa lähteä miettimään, että no miten mä saisin jaettua tämän kakosella uudestaan ja uudestaan kakosella jakaaminen. Tietenkin sillä tulee jakoyhtälöön sitten käyttö, että jää aina välillä jakojäännökseen, ei siinä voi mitään. Eli 427, niin no 400... Oi, sori, kirjoitusvirhe. Hyvä, Ella, kiitos. 487. Kokoisella jaetaan sitä uudestaan ja uudestaan 243, eikö ookki? Voidaan niitä vaikka speedrunnilla nopeasti tarkistaa. Joo, ja sitten jää se ykönen jakojäännökseksi. Noin. Sitten taas tuota jaetaan kakosella. En mä ainakaan keksi tähän mitään nopeampaa tappaa. Nyt mietin tätä 243. Sehän on 2 kertaa 120. Väärä väli, sori tyypit. Kaksi kertaa 121 plus ykkönen ja tuo on nyt se, eikö ookki. Tuosta tulee 243. Ootteko samaa mieltä? 243. Tuosta tulee tuo 243. Sitten tuolla pitää kuljettaa vielä tuo plus ykkönen tuolla mukaan. Ärsyttävää tuossa näkee heti, että taas seuraavan kerran kun puretaan, niin taas se jakojäännöstä ei vaan voi millään. No nyt kannattaa heti purkaa auki nämä jakojäännökset täällä, eli anteeksi nämä sulut, eli 2 × 2, ei kannata laskea sitä nelosta, vaan mehän nimenomaan halutaan nyt kakkosen potensseja, kuinka paljon tulee kaksikantassa järjestelmässä kakkosen eri potensseja, niin 2 × 2, no sehän on 2 × 2, oho, 2 × 2 × 121, sitten tulee 2 × 1. No, lähdetään miettimään näitä järjestyksiä myöhemmin. Ja sitten on vielä tuo plus ykkönen. Ja tuon purkaminen taas auki. Kakkosella jaollisesti. Kaksi toiseen. Nyt vahingosta viisastuneena, niin otan jo valmiiksi tuohon sulut. 2 × 60, eikö? Tuota puretaan auki. 2 × 60. Plus 1. Sitten siellä on 2 × 1 ja 1. Tätäkö? Ei, mitään edes. Tuossahan se on. 2 × 2, niin se on tuossa. Miksi se kerrotaan tuolla? No, tuosta tulee tuo
Mä oon tuon 243 purkanut ja tuossa on 243. Noin. Tuosta pitäisi tulla 243. Mä haluan näitä kakosen potensseja tänne, koska minä yritän esittää binoomi, eli kaksikantaisena lukuna. Tähän samaan tyyliin. Mä haluan kakosen potensseja sinne. Tämä on kymmenkantainen luku. Nyt mä pyrin tekemään kaksikantaista lukua, eli mä koko ajan koitan hakea näitä kakosen kertolaskuja. Eli puraan tätä lukua koko ajan kakosella jakamalla. 487 on kakosella jaettuna 243 jakojäännökseksi jää 1. No sitten mä lähden purkaa tuota 243 kakosella jaettuna. Se on 121 ja jakojäännökseksi jää taas 1. Mä kerron tässä vaan sulut auki. 2 kertaa 2, siitä tulee toi. Kertaa 121. Ja 2 kertaa 1, siitä tulee toi. Ja mä en näitä sen takia niin kerro keskenään, koska mä haluan, täältä tulee taas jo 2 potenssiin 3. Mä haluan kasvattaa koko ajan, katsoa, että paljonko tässä tulee näitä eri kokoisen potenssiin. Tuossa kyllä silleen alkoi jo itselläkin hirvittää, että mä tsekkaan välillä tuon laskimessa, että onhan mulla edelleenkin 487 tässä taulussa. On, en ole tehnyt mitään nopeaa laskuvirhettä. No joo, mutta tätä ehkä tarvii jonkun kerran tehdä ennen kuin tämä lähtee uppoamaan. Eli nyt mä taas puran nämä solut auki. 2 toiseen kertaa 2 kertaa 60. No 2 toiseen kertaa 2, niin sehän on 2 kolmanteen. Näin kerro tuolla 60-pisellä sitä. Mä saisin siitä taas sen 121 ja niin edelleen, mutta en mä halua mennä takaperin tätä. Ja sitten 2 toiseen kertaa 1. Sitten siellä on 2 kertaa 1 ja 1. Eli tyypit tästä lähtee tulemaan jo näitä tavallaan näitä kertoja. 4 kertaa 1 ja 2 kertaa 10 ja 9 kertaa 100 ja niin edelleen. Tässä lähtee tulemaan näitä periaatteessa. Täällä loppupää on jo. Tuossa on 2 potenssiin 0. Yksi kappale niitä. Tuossa on 2 potenssiin 1. Yksi kappale niitä. Tuossa on 2 potenssiin 2. Yksi kappale niitä. Täällä on 2 potenssiin 3, vielä 60 kappaletta niitä, mutta tämä 60 me saadaan taas kokoisella menemään pienempi os. Eli pikkuhiljaa, tässä ei ole oikeastaan mitään sellaista oikotietä, miten tämä voisi tehdä. 60 menee nyt nätisti, nyt ei jää jakojäännöstä, niin tämä on vähän helpompi kierros. 60 on 2 kertaa 30. Noin, ja tuosta kasvaa kakosen potenssit taas eteenpäin. Itse asiassa nyt voidaan ottaa semmoinen loikka, että no 30 menee taas nätisti ilman sulukeita 2 kertaa 15. Eli voidaan nopeasti vaan kopsata. Ai niin kuin te polosette, että sen kynä ja paperin kanssa siellä, niin eihän te voi nopeasti kopsata. Mäpä penailen tässä vaiheessa. No niin, seuraava välivaihe. Tuosta tuon 15 muuttaminen. Tuo niputetaan 2 potenssiin 5. Tuosta 2 potenssiin 5. Ei, multa puuttuu yhtä suuruusmerkkiä täältä apua. Törkeän näköistä. 2 potenssiin 5 tuosta ja sitten kertaa sulukuissa 15 ne saadaan jaettua kokoisella 2 kertaa 7 ja sitten jää jakojäännös 1. Ja sitten loppu on, tämä ei enää tästä muokkannut mihinkään. Kaksi potenssiin kakkosia yksi kappale, kaksi potenssiin ykkösiä yksi kappale ja kaksi potenssiin nollia yksi kappale. Tuolta pakko aukaista nuo sulut. Kaksi potenssiin viisi kertaa kakkonen, no eikö se ole kaksi potenssiin kutonen kertaa 7. Ja sitten 2 potenssiin 5 kertaa 1. Ja sitten tämä loppu.
tuota pystytään vielä purkamaan. Pari kierrosta on tulossa, koittakaa jaksaa vielä sinnitellä. Aletaan olla jo tosi lähellä sitä kakkosta itsessään. Seiska vielä, 2x3+1. 2 potenssiin 6 tuossa kertaa lukuissa. Taas kun on pariton luku, niin tiedän, että siitä tulee 7. On 2x3+1. Siinä on 7 purettu ja sitten tämä loppu tulee taas pelkkää kopsasta tuonne rasittavaa. Tuosta tulee 2 potenssiin 7x3. Nyt kolmonen on jo tosi lähellä kakkosta, eli viimeinen välivaihe tulossa. Jaksaa, jaksaa. Sitten tulee 2 potenssiin 6x1. Kaksi potenssiin 6x2 on 2 potenssiin 7x3. 2 potenssiin 6x lukuissa tuota ykköstä. Ja sitten nämä lopuu. Ja nyt sitten viimeisen kerran kolmonen on 2+1. Tarvii niitä kakosia näkyviin sinne. Kaksi potenssiin 7x lukuissa 2+1. Idea on saada kakkosia näkyviin. Kolmonen on 2+1. Ja sitten nämä loput. Ja nyt tämä on tässä. Viimeisen kerran nuo sulut auki. 2 potenssiin 7x2. 2 potenssiin 8. Ja lähden kirjoittaa tämän lopunkin, kirjoittelen oikeassa järjestyksessä, tai siis järkevässä järjestyksessä. Just tälleen, niin kuin tavallaan 10-järjestelmänkin luku kirjoitetaan. 6 kertaa tonnit, 9 kertaa sataset, 2 kertaa kympit, 4 kertaa ykköset. Eli nämä kertoimet ekana. 6 kertaa 10 potenssiin 3, 9 kertaa 10 potenssiin 2. Nyt niiden kakkosen potenssien kertoimet ekaan. Eli tässä tulee yksi kappale 2 potenssiin 8, eikä tuki 2 potenssiin 8, 2 potenssiin 7x2, yksi kappale niitä, noin. Sitten tulee 2 potenssiin 7x1, 2 potenssiin 7 tuonne lukujen sisään kerrotaan ykkösellä, eli tulee yksi kappale 2 potenssiin 7. Ja sitten nämä loput. Vaihtelen vaan nämä kertolaskujärjestykset järkevämmäksi. Eli 1, 2 potenssiin 6. Tuosta toisinpäin vaan. 1, 2 potenssiin 5. Yksi, 2 potenssiin 2. Yksi, kaksi potenssiin ykkönen käytännössä. Kirjoitan nyt sen potenssin tuosta. Hyvinkin nätisti. Ja tämä viimeinen ykkönen, eli 1 × 2 potenssiin 0. 1 × 2 potenssiin 0. Nyt siinä on järjestyksessä 0, 1, 2. Joitakin eksponentteja jää välistä. 6, 7, 8. Kertoimet löytyy 1, 1, 1, 1, 1. Ja nyt sitten tyypit. Binoomi, oho. Binoomilukuna, eli kaksikantaisena lukuna. Poimitaan täältä nämä kertoimet. Yksi noita. Yksi noita, 2 potenssiin 7. 1, 2 potenssiin 6. 1, 2 potenssiin 5.
Mitäs nytten? Ei ole yhtään nelosta ja kolmosta. Eksponentteja. Ei ole 2 potenssin nelosta. Ei ole 2 potenssin kolmosta. Mitä me nyt merkitään tänne? No niitä on 0 kappaletta. 0 2 potenssin nelosta. 0 2 potenssin kolmosta. Mä voisin periaatteessa, ei ole väärin tehdä tänne, kun purkaa tätä, niin kyllähän täällä pitäisi joka potenssia olla. Niin kirjoittaa tänne, että plus 0 kertaa 2 potenssin nelosta. Plus, voi vaikka siihen päälle, jos te kirjoititte lyijykynällä, niin rivin päälle apumerkinnäksi pistää itselle, että muistaa, että mistä nämä nollat tulee. 0 kappaletta 2 potenssin kolmosia. Sitten taas yksi kappale 2 potenssin kakkosia, yksi kappale 2 potenssin ykkösiä, yksi kappale 2 potenssin nolla. Tämmöinen luku, binoomiluku, kaksikantaisessa järjestelmässä.